niissä Kuutamolla ja Joutsenlammella ovat mitä alkuperäisintä runoutta. Merkitystä on vain sillä, mikä vie sivistystämme eteenpäin. Mahtavaa! Loistavaa, erittäin paljon kiitoksia. Älkää poistuko ihan vielä, saatte myös nähdä, heitetään viimeinen yleisökysymys. Ja kysymys kuuluu, oletteko kokeneet luovan alan positiivisen vaikutuksen? Täälläkin on tähän oltu aika luovia. Hei, nyt mä sanon, että se on enemmän kuin 80%, tää on lähes 100. Eli pidetään siitä kiinni, nostetaan se entistä suurempaan kukoistukseen. Oikein paljon kiitoksia teille ja aplodit vielä. Ja kiitokset hyvä yleisö ja luovasti päätämme myös tämän. Ei kannata poistua nimittäin vielä. Täällä on yksi ohjelmanumero jäljellä.